Nyt ollaan nostamassa verkkoa, eli siellä on tällä puolen 30 metriä pitkää, 1,80 m. Ja tuolla samoin. Tässä oli aiemmin 5 metrin verkot. Ja nyt ei tuule, aurinko paistaa. Mulla on pilkkivehkeet mukana, mutta voi olla tämmöisenä päivänä vähän turha pilkkiä tässä paikassa. Se on poikakin on mukana tuolla, mutta se pyörii tuolla hangensa, niin olkoot siellä. Näyttää viihtyvän. Ei tuule yhtä. Ihan ok keli. Mä vähän reitin vaan tuolla, katsotaan nyt miten kallaa se tulee. Ja sä aloit ottaa lumia pois. Näinhän tää kuuluu mennä, ettei tarvi itse tehdä, mutta mä tulin vähän seurata sivusta. Mä voin ottaa ne jäälautat sitten sieltä. Tarviko apua? Oho, älä tiputa lapiota sinne. Mä voisin ottaa ne jääpalat pois. Mutta nää iso kimpale. Tää on hyvä jalkapallo, jääjalkapallo. Olihan aikoin kiva, kun en mennyt päiväkotiin, että olisit saanut verkolle kaverin. Niin, mä sain kaverin nyt tänne. Täällä olisi muuten tylsää olla yksi. Pitäisi tehdä kaikki vaan yksin, eikä auteta siitä. Haluatko sä vettää sen verkon? Yhteinen tarkoittaa sitä, että kahdestaan teet. Iskä, otetaan kaikki isot ja otetaan kaikki. Otetaan kaikki kalat nyt ja sitten me tuodaan myöhemmin, kato toiset verkot tilalle. Eli toiset superverkot. Niin. Voi jännittää, että olisi kaluja. Iskä, täällä on jo iso kala. Kuka siellä vetää? Kuka vetää täällä? Se on ihan iso kala. Oota hetki. On pääse pikku vielä. Oh, se on kala. Siinä on norssi. Olisi. Hei, meidän pitää ottaa vesiastia. Tuntuuko, että siellä on iso kala? Joku tosi suuri. Joku tosi suuri. Oota! Toinen! Toinen! Tuliko toinenkin? Se oli kaksi. Otapa, hei, älä, hei, nyt oota hetki. Katsokaa, sä sotkeut itse niihin verkkoihin. Siellä on kaksi. Noi! Mä laitan nää, kato tänne astiaan suoraan nää verkot. Noi ne kalat siinä. On eläviä ne. Toisten kanssa on näköjään leikki. Tästä, varovasti tästä sitten. Sä voit vettää vähän niinku ylhäältä ja alhaalta yhtä aikaa. Onko kala? Kato. On. Taas tuli yksi. Mikä se on? Silakko. Vai onko sekin norssi? Näin sekin oli norssi. Ai niin, mä en muista noiden kalojen nimiä. Oho, toinen! Kato, siinä oli kaksi kilkkiä syömässä sitä. Oho, otetaanko kilkkiä? Syöksä sä kilkkejä? En. Ei oteta kilkkiä, koska ne muuten syö meidän kaikki kaat. No kilkit on aika tyhmiä. Kilkki, met! Heitä se nyt. Se meni takaisin sinne. Tässä on vielä toinen kilkki. Heitä se sinne. Hei, kato, se on tossa. Miten se? Nyt se uppos tonne. Nyt se sukelsi sinne. Hei, paljon. Vähän varoppa tää verkko mennä.
Kuule, ei onko lisätilkki. Kato, Made! Made! Yes! Yes. Sieltähän tuli kato Made. Tämä on herkullinen kala. Mm. Tääkö taas Made keittoa? Oliko se hyvää? Mä ehtinyt maistaa. Niin et sä oikein ehtinyt kyllä. Hei, tää on poika Made! Hei! Nuo kaikki kalat liitelee. Tää yksi on, norssi oli vähän kuollut. Heitään se tuohon jäällikkö. Sitä saa tulla tuota se lokit sitten syömään. Mm. Tuntuuko tuo Made täällä silloin, kun sä vejit tätä verkkoa? Mm. Kato, taas tuli norssi. Mietipä, jos täällä on lohi. Tai megalodon. Niin, voi olla megalodon. Älä vie sitä verkkoa sen jäällikkö. Laita se tuonne ämpäriin. Kato. Laitan tänne ämpäriin sen. Noin. Me voidaan kotona selvittää sitten. Ne toiset verkot, iskä ei ole vielä ehtinyt selvittää niitä. Sitten ei ole, nyt meillä ei ole vaihtoverkkoja, mutta vejetään semmonen naru tuonne jäälle. Oho, toinen! Millä me voidaan sitten myöhemmin vetää ne verkot. Anna, sieltä on aika paljon fissiä. Onko paljon fissiä tullut? Sit kyllä syön. Kato, nyt vaihtuu verkko. Sitten tulee vielä toinen. Tässä verkossa oli viimeksi vähemmän kalaa, mitä tuossa, joka on tuolla matalan päätyssä. Oho! Tuli! Kaksi! Taas tuli vähän isompi norssi. Oikeastaan syöt tuon kalan. Minkä? Niin sen yhden. Joo, se oli... Se jos, tuota, jos on mennyt kato heti silloin, kun lasketaan tämä ja se kuolee, niin... Se saattaa ehtiä mennä vähän huonoksi. Kato, sieltä tuli iso norssi. Iso norssi, iso norssi, iso norssi. Iskaa katsotaan, onko tuo Made syönyt. No mitä jos se on syönyt? Mm. Haittaako se, jos se ei ole syönyt? Ei haittaa. Oho, toinenkin! Toinen? Aina kun tulee yksi kala lisää, niin se on toinen. Olisiko siellä vielä yksi tuolla verkon päässä? Ei oo, siinä on verkon pää. Nyt me irrotaan tämä naru tästä. Tähän laitetaan sitten mutteri. Ja tämä tiputaan tuonne merenpohjaan ottamaan sitä päivää, että me ensi viikolla tullaan tänne uudet verkot. Laitetaanko kalaämpäri vaikka? Nyt tähän vielä, niin sitten kun tulee kala, niin vaan lyön sen sinne. Niin sitten, ja täältä vielä, niin sitten mä voisin mennä sen maahan sisälle ja ottaa kaikki luut, niin se... Ai niin, täällä oli puikkarit. Puikkarit? Joo. Tää on puikkarit. Voidaan kerätä kato puikkarille suoraan tämä verkko. Okay. Ei ainakaan yläpaulassa oo. Onkohan tää ihan tyhjä? Nostetaan kato alapaula kerralla ylös sitten, niin sitä ei tiedä kuule mitä sieltä tulee. Tulee! Yksi kala. Mehän voitais vaikka tänään paistaa. Pitäisikö meidän savustaa norssia? Toinenkin kala. Meillä on meistä ihan kohta kuningaskala. No ihan kohta tulee. Hei, älä laita luntasi. Nyt hajii äkkiä lapio tuolta. Katsotko, sehän menee meidän verkkoihin tuo lumi. Vähän niinku ihan turha. Siinä oli eka verkko. Pidä tosta hyvin kiinni, älä tiputa. Katsotaanpa, onko siellä alapaulassa. Ei ollut, tää olikin näin tyhjä verkko. Katso. Hei, oota, se ei näin toimi. Kato, meidän pitää tänne kerätä se. Ai, onkohan tässä verkossa? Silloin tulee testiä. En tiedä, täällä ei oo. Mistä tyhjä? Kalat on liikkunut vähän eri kohdassa. Onkohan ne, tää onko ton niin matala verkko, että ne on saattanut uija tämän yli? Tässä on vettä niin paljon. Ei se haittaa. Me laitetaan ensi kerralla isommat verkot tai korkeammat. Ja... Tää oli vaan tämmönen verkon nosto. Ja... On siellä vielä. Otetaan kohta pois. Mä vien tämän täältä. Ja toinenkin. Mutta... Eikö se kauko? Eikö? On, kyllä se pystyy. Kato, siellä oli verkon pää. No, se toinen. Täällä ei ollut niin paljon. Vielä Anna verkko. Se toinen. Ai nyt sieltä tulee lisää. Täällä ei ollut kyllä montaa kallaa. Karkasko se yksi? Mm-hmm.
Voi ei, yksi norssi pääsi karkuun. Nyt voi oikein alkaa syömään. Noin, siinä oli verkot tälle reissulle. Voi onkin nyt alkaa syömään. Heitän tuon naru tuonne. Se menee pohjaan painuun sinne nätisti. Ja vähän reilu kiloinen made tuli sieltä. Sitten oli norsseja. Joo, kaajetaan. Mä verestän nää kalat tonne ämpäriin ja siivoillaan tästä kamppeet. Ja tullaan sitten toisella kertaa takaisin ja vetään uudet verkot. Ja näyttää, että tulee jotakin kallaa. Se on hyvä. Saadaan tehtyä niinku verkotusvideotaakin tälle talvia vähän paremmin kuin aikaisemmin. Palataan ensi kerralla ja kiitoksia. Moi!